Se on kotikaupungissa Haminassa. Mun isä oli kova lukumies ja sitten hän vei mua. Silloin oli aina tehtiin lauantaikin vielä duunia, niin sitten lauantai-iltapäivällä niin se vei mut kirjastoon ja hän lainasi sitten itselleen kaikkia mitä klassikkoja olisi, mikä kiinnosti faijaa, mutta sitten siellä mä tutustun niinku ensimmäisen kerran esimerkiksi viisikkosarjaa ja tollasiin Villi Lännen kirjoihin. En muista, varmasti oli joku 10-vuotias silloin, tai ehkä vähän enemmän. No, mun mielestä sitä ei tarvitsisi hirveästi kysellä, koska se on osa niinku sivistystä ja se, että se on tasa-arvoista meitä ihmisiä, että meillä on kaikilla varaa käydä kirjastossa, koska se on ilmasta ja siellä on sitten kaikki mahdollinen käytettävissä. Varsinkin nykyaikana, kun kirjaston palvelut on laajentunut niin paljon. Ihmiskunnan muisti ja sivistys.